liian rento tyyppi, joka tykkää seurata politiikkaa. Eikä tällainen tredinamikkoulutukseltani ja olen sun yrityksen aktiivi. Millainen tyyppi sä oot? No, jotkut kuvailee tosikko ja kyllä taas hauska. Et jotain siltä väliltä. Olen liikunnallinen, tykkään käydä kuntoutusalilla, harrastaa sulkapalloa. Se, että pitää olla niinku sellainen niinku tietynlainen duunariasenne kuitenkin siitä, vaikka olisi korkeasti koulutettu. Löytää se sellainen niinku ajatus siitä, että nöyryys. Okei, toi onkin tosi hyvä pointti. Ei tee niinku rassailelle sillä sivistyksellään. No sä oot ite politiikassa. Niin. Ja se on varmaan aika iso osa kuitenkin sun identiteettiä. Joo, no sit mä oon ite kasvanut sellaisessa perheessä, jossa on paljon puhuttu politiikkaa, puhuttu tiettyyn suuntaan kallellaan. Oot sä siihen samaan suuntaan kallellaan? Olen. Joo. Mä oon ite kiertänyt pitkin Saksan viiniteitä. Joo. Ja muutenkin taas vähän ei niin tyypillisiä suomalaisia matkustelutapoja. Et mä niinku haluun enemmän jatkaa sitä tapaa kuin sitten lähteä jonnekin Etelän rantaan talomalle. Et tietenkin sit jos on pieniä lapsia, niin se voi ehkä mieli muuttua, jos nainen saa sen perusteltua. Et me ollaan ihan pienestä pitäen oltu mukana taidemuseoissa ja sitten viinitilat on tullut mukaan sit kun ollaan oltu riittävän vanhoja sellaiseen, että